Tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Ykköspesisottelu Jyväskylän Kiri Kannuksen Nura. Ensimmäinen puolivälierä on päättynyt. Kirin voittoon 1-0, jaksot 8-0 ja 1-1. Paikalla molempien joukkoiden ykköspelijohtajat ja ykköspalkitut. Aloitetaan uran ykköspalkittu Eliel Koskela. Tässä ollaan taas. Kerrohan kommentit päivän ensimmäistä puolivälierä-ottelusta. No meiltä aika laaduton esitys, että aseinen puuttu, mikä puolivälierässä pitäisi kyllä olla kohdalla ihan automaattisesti, mutta sitten paljon vielä merkattuja laittomia, niin niihin kaatui tämä meidän muutenkin nahu sisäpeli. Itselläsi 4/5 kärkkärit ja vakuuttavaa etenemistä. Lisäksi Räpylään osui pallo ihan hyvin ja kovia heittoja lähti, mutta millainen oli ottelu kapteenin itsensä silmin omasta osalta? No, ihan ok peli, vähän aurinkohaitta sekä alajaksolla pomppuja, mutta eipä se auto edes hävitään ottelun. Harmittaa vähän sen kyllä. Se on luonnollista, kiitos Eliel. Sitten Kirin ykköspalkittu, niin ikään kapteeni Iiro Nokkola. Onnittelut voitosta. Kerrohan kommentit joukkueen pelistä. Kiitos. Niin. Hyvä, ihan ok, hyvä ulkopeli. Kaveri tietysti avitti, varmaan tehtiinkin palonpaikoista paloja, mutta kaveri pikkusen avitti, että saatiin tuo ulkopeli, tai saatiin voitto sen takia, että vastustaja, niin kolmostilanteet taisi olla kaikki, niin 1 tai 2 paloa alla, et ei tainnut yhtään paloton tuolla. Tai sitten varmaan oli, mutta sitten me lyötiin muutama tarvittava pinna, ja tietysti tuo Juuson takaa mennyt yhden juoksun arvoinen lyönti, niin antoi sitä aika isonkin hapen tuohon ekalle jaksolle, ja se rallateltiin siitä pois, mutta toka jaksohan oli tuommoinen niin playoff-vääntö. Kyllä sinäkin olet nyt päässyt toinen peli loukkaantumisen jälkeen. Kärkkärit 6/10, 2 lyötyä, 1 tuotua. Vahvaa esitystä myös Räpylässä. Miltä tuntuu nyt pudotuspeleissä pelata? No hyvälle tuntuu, että varmaan vähän ekstra hyvälle pitkän tauon jälkeen ja kyllähän tuossa vähän pallot pomppi Räpylästä, mutta kyllä mä itteni sen verran hyvänä pelaajana on aina pitänyt, että vaikka tuossa pikku tauko tulee, niin vielä osaa lyödä ja ottaa kiinni, mitä ei meinannut ekalla jaksolla osata kuin toista, mutta mukava olla takaisin ja kiva pelata. Kyllä näistä nauttii. Kiitoksia Iiro, kiitoksia pelaajille. Sitten pelijohtajien pariin. Uran pelijohtaja Joonas Kauppinen, miltä se ensimmäinen puolivälierä tuntui Viuhkassa? No, tosi jännittynyt ja levoton esitys meiltä, että ei meillä oikein ollut niinku mitään palaa kyllä tässä, että tuo eka jakso lahjoitettiin siinä taisi olla, Villellä oli palon paikka 2, olisi ollut toinen palo siihen. Harhaheitto, tai Eliel ei saanut kiinni, en tiedä kummin kävi, mutta sen jälkeen tilanne päälle, siitä 3. Sitten se koukkarin lyönti, varmaan hyvä yksittäinen, sekin olisi ollut tap tilanne minun mielestä, jos olisi päästy heittämään, mutta jos ei päästä heittämään ja annetaan siitä 4, niin kyllä se on aika lailla jakso taputeltu siinä. Toinen jakso pystyttiin pikkusen parantamaan, mutta kyllä toi niin kuin lopun estämistyperöinti niin hyvin kuvastaa, kuinka huolimatonta meidän pelaaminen tänään oli. No sitten siihen polttavaan huomiseen. Millainen ura nähdään huomenna Kannuksen Kitinkankaalla? No kyllä huomenna nähdään varmasti niin kuin parempi esitys meiltä, että se ei paljon vaadikaan kyllä nyt tässä tilanteessa, mutta kyllä me lähdetään parantamaan niin pelillisesti kuin sitten ilmettä, että kyllä meidän niin kuin, ollaan pelattu hyvin kotikentällä, mutta niin kuin, kyllä sinne kotiyleisön edessä niin pitää nyt kunnolla yrittää taistella että päästäisiin tänne vielä kerran käymään. Kiitos Joonas. Sitten Jyväskylän Kirin pelijohtaja Jussi Muilu, onnittelut voitosta. Millainen oli ensimmäinen puolivälierä pelijohtaja silmi?
ei ollut helppo lähteä tuon runkosarjan lopun jälkeen, jossa top 2 sijoitus luiskahti käsistä paremmille joukkueille. Mutta siihen nähdään hyvä starttipeli ja eka jakso hyvä. Toinen jakso ulkopeli pysyi hyvänä ja siinä Iiron aika voittava suoritus siihen kakkosjatke kumuraa, että iso voitto siitä ja sitten Aten hyvä merkattu välilyönti, niin se riitti siihen. Pystytään parantamaan sisäpeliä paljonkin vielä varmaan noita ainakin prosenttien valossa, että kakkosväli 5/14 kotoja, että sehän on aika huono, mutta hyvä niin, että pystytään parantamaan ja kyllä tämä oli meille iso voitto, että ei ollut helppo paikka tosiaan lähteä henkisesti tähän kannussarjaan, mutta huomenna jatketaan ja nyt tarvitaan hyvä ravintolepo ja huomenna uusi isku. Siitä aionkin kysyä, että huomenna jatkuu heti, niin miten tämä lyhyt aika käytetään? Syödään tuossa pizzat taitaa olla kopilla ja aamureinit ja sitten vähän ennen puolta päivää lähdetään kannukseen, että ei siinä sen kummempaa. Katsotaan mikä on kokoonpano huomenna, että vähän jouduttiin vaihdoksia tekemään tänäänkin, että katsotaan ketkä miehet huomenna sitten pelaa. Kiitos haastattelusta Jussi Muilu ja Joonas Kauppinen ja tsemppiä huomiseen peliin. Kiri seuraava kottiottelu Hippoksella pelataan mahdollisesti lauantaina, jos Ura huomenna voittaa, tai sitten ensi viikolla välierissä täällä. Mutta sen aika näyttää. Siihen asti näkemiin.